Topic 6. Sähkömittaukset. Tehtävä 3-6 alfa 1. Vaihtosähkövirtamittari indikoi. Väittämä alfa. Efektiivistä TRM-arvoa virralle. Tai virran arvoja. Ja tämähän on nyt se johdanto siitä True RMS, True Root Mean Square. Ja näinhän ei ole, että meillä pitäisi olla sitten tämmöinen True RMS-mittari. Eli sinimuotoisesta suuresta poikkeavasta arvosta kyettäisiin mittaamaan tämä tehollisarvo, eli effective. Se on aina se tehollisarvon tunnus englanniksi, effective. Virta tai jännite tai teho. Eli efektiivinen virta tässä tapauksessa. Näin ollen tuo alfa-vaihtoehto on väärin, mutta bravo-vaihtoehto tehollinen RMS eli root mean square arvon virralle. Ja tämmöinen tavallinen amperimittarihan kykenee ja nimenomaan näyttääkin sinimuotoisen, kun se on vaihtovirtamittari, se näyttää sinimuotoisen vaihtovirran tehollisarvon. Eli tuon RMS. Ja tällä tehtävän asettelulla tuo bravo-vaihtoehto olisi oikein. Mutta sitten tämä Charlie-vaihtoehto, virran huippuarvot, niin se on väärin. Virtamittari ei sitä näytä. Ja sitten delta-vaihtoehto, virran keskiarvot. No, niitäkään se ei näytä, tämmöinen tavallinen virtamittari. Eli näin tähän tehtävään 3-6 alfa 1. Oikea vastaus on tuo bravo. Eli virran tehollisarvot kykenee tuo virtamittari näyttämään. Sitten tehtävä 3-6 alfa 2. Millä kertoimella täytyy vaihtovirtapiirin tai vaihtosähköpiirin jännite kertoa kun se näyttämä haetaan tuolta vaihtosähköjännitemittarista, jotta saamme tuon vaihtojännitteen huippuarvon. Eli vaihtosähköjännitemittarihan näyttää meille vaihtojännitteen tehollisarvon. Ja jos me halutaan sen vaihtojännitteen huippuarvo, me ei puhuta nyt huipusta huippuun arvosta, vaan se on tämä muunnos, mikä oli esillä, eli tehollisarvosta huippuarvoon, niin meillä oli se tietty kerroin, mitä me joudutaan käyttämään. Ja se kerrohan oli sillä materiaalissa ilmastu 4-2, mutta 4-2 on myös se likiarvo 1,41. Ja käytänpä näillä tiedoilla nyt sitten tähän tehtävään käsiksi, eli vaihtoehto alfa on 0,707. Ja tämähän on se meidän kertoimen käänteisarvo, ja tämä ei pidä paikkaansa tuo vaihtoehto alfa, se on väärin. Bravo-vaihtoehto 0,9, ja sen taulukon mukaan me käytetään tätä sinimuotoisen suureen keskiarvolaskennassa, ja tämä on niin ikään väärin, tämä bravo. Charlie-vaihtoehto 1,414, ja jos tätä nyt sitten taskulaskimella kokeillaan, niin tuohan antaa tuo 4-2 tulokseksi 1,414, eli tuo Charlie-vaihtoehto on oikein. Elikkä
Jännitemittarin tehollisarvo kerrotaan kertoimella 1,414. Saadaan huippuarvo, joka siis ei ole huipusta huippuun, vaan se on huippuarvo. No sitten deltavaihtoehto 3,14. Tämähän on piin likiarvo ja tällä ei, no ei voi sanoa, että ei mitään tekemistä, mutta tällä ei ole tässä yhteydessä mitään tekemistä tämän tehtävän asettelun kanssa, eli delta on väärin. Näin ollen tähän tehtävään 3-6 alfa 2 oikea vastausvaihtoehto on vaihtoehto Charlie. Sitten tehtävä 3-6 alfa 3. Mikä on tehollisarvo normaalissa kotitalouspistorasiassa? Ja tämähän nyt, kun tämä materiaali on yhdysvaltalainen ja sitä tietysti käytetään amerikkalaisissa aluksissa, niin tähän tehtävään suhtautuisin varauksella. Eli siellähän Yhdysvalloissa on verkkojännite, yksivaiheinen verkkojännitehän poikkeaa meidän eurooppalaista ja suomalaista verkkojännitteestä. Meillähän on nimellisarvo 240 volttia. Ja Yhdysvalloissa se on tuo 117 volttia. Mutta tässä nämä vaihtoehdot nyt on annettu, ja jos tätä amerikkalaisittain tulkitaan, niin alfa-vaihtoehto 331 volttia, se on väärin. Bravo-vaihtoehto 82,7 volttia, se on väärin. Charlie-vaihtoehto 165,5 volttia, se on väärin. Ja delta-vaihtoehto 117 volttia, ja nämä oli kaikki muuten AC, VAC, volts, alternating current. Ja tuo delta-vaihtoehto olisi oikein, eli kun tämä on amerikkalainen materiaali ja käydään amerikkalaisten standardien mukaan, niin tehtävän 3-6 alfa 3 oikea vastausvaihtoehto on delta. Sitten meillä on tehtävä 3-6 alfa 4. Mikä on helpoin jänniteamplitudi mitattavaksi, kun katsotaan puhdasta siniaaltosignaalia oskilloskoopilla? Ja tuossa on tuo alfa-vaihtoehto huipusta huippuun. No, tämä on helppo, koska tämähän ottaa sieltä sen välimatkan sieltä negatiivisesta huipusta positiiviseen huippuun. Ja se on helpoin ja ehkä jopa tarkin laskea. Sitten tuo Bravo-vaihtoehto, tehollisarvo, se on jo aika epätarkka. Ja Charlie-vaihtoehto, keskiarvo, se on, siinä tulee jo sitten epätarkkuudet kertautuu niin, että se on oskilloskoopista aika hankala haarukoida. Ja tuo delta-vaihtoehto, tasasähkö, sehän olisi sinänsä, jos ei tehtävä asettelussa olisi laitettu tällaista ehtoa, että puhtaasta siniaaltosignaalista, niin tuo DC, eli tasasähkö, tasajännitearvo olisi helpoin mitata, mutta se on nyt poissuljettu tuo delta-vaihtoehto, koska puhutaan sinimuotoisesta signaalista. Mitattava signaali on sinimuotoinen, niin silloin meillä tuo alfa-vaihtoehto, eli huipusta huippuun arvon mittaus on se kaikkein helpoin toteuttaa, ja siinä päästään tässä tapauksessa parhaaseen mittaustarkkuuteen. Eli tehtävän 3-6 alfa 4 oikea vastaus olisi vaihtoehto alfa. Ja tehtävässä 3-6 alfa 5, millä kertoimella täytyy vaihtosähköpiiristä mitattu jännite, kuten se indikoidaan vaihtovirta jännitemittarilla, kertoa, jotta saamme keskimääräisen jännitearvon. Ja nämä kertoimet siellä taulukossa. Ja
Tässä vielä on sellainen edellytys sitten, että tämä on sinimuotoinen tämä meidän jännite ja tietenkin tuo meidän jännitemittari näyttää toki tehollisarvoa ja se kykenee sen sitten tästä sinimuotoisesta jännitemittauksesta tehollisarvon saamaan. Mutta tietysti jos me oletetaan ihan yksisilmäisesti tehtävän asettelun mukaisesti, että meillä jännitemittari näyttää tehollisarvoa ja se on oikein, niin silloinhan se kerroin oli se 90%, jolloin tehollisarvosta 90% on keskiarvoa. Ja käydäänpä näillä tiedoilla nyt tähän tehtävään kiinni, eli 3-6 alfa 5. Tuo alfavaihtoehto on 0,707 ja sehän on tuon käänteisarvo tälle 4 juuri 2. Ja se nyt ei pidä paikkaansa, eli tuo on väärin tuo alfavaihtoehto 0,707. Bravo-vaihtoehto 1,414, sehän on se 4 juuri 2 arvo. Ja sitähän me käytetään sitten kun halutaan saada tehollisarvosta se huippuarvo. Ja jäi mainitsematta tuossa alfavaihtoehdossa, että tuota alfavaihtoehdon 0,707 me käytetään kertoimena silloin, kun halutaan huippuarvosta saada tehollisarvo. Eli näillä 2 kertoimella pystytään liikkumaan huippuarvon ja tehollisarvon välillä. No sitten tuo Charlie-vaihtoehto 0,9, se on se kerroin, mitä käytetään, kun tehollisarvosta siirrytään keskiarvoon. Ja tietysti tämä on tämä sinimuotoinen edellytys meillä sitten tässä keskiarvolaskennassa. Charlie-vaihtoehto olisi oikein. Ja delta-vaihtoehto 3,14, se on piin likiarvo ja se ei tässä yhteydessä ole oikein tuo delta. Eli ainoa oikea vastausvaihtoehto on Charlie 0,9 tähän tehtävän 3-6 alfa 5. No sitten meillä on tehtävä 3-6 alfa 6, mikä on huippuarvo yleisessä kotitalouden verkkojännitteessä. Ja tämä nyt on taas, ollaan yhdysvaltalaisen materiaalin kanssa tekemisissä ja tähän noudatetaan amerikkalaisia standardeja ja sitten tässä on vielä se että näitä sovelletaan yhdysvaltalaisiin aluksiin ja tämä materiaali on tällainen, niin me joudutaan käyttämään sitä. Eli amerikkalaisaluksissa, mikä on huippuarvo. No, tuo alfa-vaihtoehto, mitä se nyt tuossa meille tarjoaa, 234 volttia, niin se on väärin. Se ei osu millään tuohon haarukkaan. Nimittäin Bravo-vaihtoehto 117 volttia on yhdysvaltalainen tai amerikkalainen verkkojännitteen tehollisarvo. Ja se on niin ikään väärin, koska meillä kysytään huippuarvoa. No sitten Charlie-vaihtoehto on tuo 331 volttia. Ja nämä saattaa tietysti muistua ulkoakin mieleen, eli tämähän oli se huipusta huippuun arvo amerikkalaisessa verkkojännitteessä. Mutta kun sitä ei tässä kysytty, niin se on väärin tuo Charlie. Mutta
Mutta delta-vaihtoehto 165,5 volttia on oikein. Ja sen voi taskulaskimella jopa tarkistaa, eli tuo 117 volttia kertoo tuolla kertoimella 1,414, niin siitähän me saadaan noin 165,5 volttia. Eikä se tarkkahan olisi sillä 4 juuri 2 kertoa tuo 117 volttia. Niin, mutta tuolla tavalla ne lasketaan. Ja nyt meillä on siis kysymyksessä huippuarvo 165,5. Ja näin me valittaisiin tähän tehtävään 3-6 alfa 6. Oikeaksi vastausvaihtoehdoksi delta 165,5 volttia. Ja tässä mä kehotan tosiaan muistamaan sen, että puhutaan sinimuotoisesta jännitteestä ja sitten ratkaisevia on tehollisarvo, huippuarvo ja huipusta huippuun arvo. Ja muunnoskertoimet näiden välillä, ne oli siinä meidän taulukossa, eli ne kannattaa kyllä opetella ulkoa.